250 heppaa. Ja auton numerohan oli tässä vaiheessa jo 6. Vielä on 37 autoa tämän jälkeen. Mä oon ymmärtänyt, että nämä hybridit ei ihan yleensä tommosia. Toi niinku Priuskaan, en oo nähnyt vielä, että menis tolleen noin. Eikö oo viimeisillä vanteilla ostettu, tai viimeisillä rahoilla sellaiset vanteet alla ja niillä mitkään nankangit, siellä on ihan oikeeta rengasta oikealla vanteella. Ja on muuten matala auto ja näyttävä E36. Kuningaskorimalli lähestulkoon. Se on parasta mitä BMW on tehnyt ja on todella hieno yksilö, todella nätin näköinen ja tosiaan niin kuin Vesku sanoi, niin ei mennä millään zippinettomeiningillä tässä näin. Mahtavaa! Antakaa yleisö vähän ääntä, hei! Se on lauantai! Bimmer Party 2013! Tätä ollaan vissiin odoteltu tässä jonkun aikaa. Purnis on kovimmillaan käynnissä. Kättä ilmaa! Nätisti pyörii ja kuunnelkaa M50 sulosointuja. On lippaa takana ja edessä. Ja peräkontin päällä yksi.